Eli keskitytään blood flow restriction harjoitteluun ja erityisesti kestävyyslajien vinkkelistä. Alkuun voisin oikeastaan sanoa sen, että mulla ei ole mitään henkilökohtaisia kytköksiä tai mitään semmoista erityistä intressiä tämän aiheen osalta, että mä olisin tässä jollain semmoisella taka-agendalla mukana, mutta mulla ei myöskään ole itsellä mitään käytännön kokemuksia tästä, vaan enemmän tämän päivän esitystä ohjaa tämmöinen oma akateeminen mielenkiinto siitä, että mä oon itse halunnut tutustua enemmän tähän aihepiiriin ja ajattelin, että mikä sen kätevämpi tapa hoitaa tämmöinen tutustuminen, kun luvata että pidän esitelmän aiheesta. Yes. Tämän päivän oppimistavoitteet meillä ja samalla itse asiassa itsellänikin tätä esitelmää valmistettaessa. Ensinnäkin hypätään fysiologisiin perusteihin BFR-harjoittelulle kestävyyslajeissa. Katsellaan vähän tutkimusvinkkelistä, että minkälaisia harjoitusvasteita tällaisella BFR-harjoittelulla on saavutettu kestävyyssuorituskyvyn näkövinkkelistä. Sukelletaan vähän se, että miten tätä BFR-harjoittelua voidaan toteuttaa käytännössä. Esittelen pari erilaista protokollaa sekä pyritään sitten vähän kiinnittämään huomiota, että mitä tulisi huomioida tässä BFR-harjoittelua, jos sitä aikoo lähteä toteuttamaan, minkälaisia turvallisuuskysymyksiä esimerkiksi siinä on taustalla. Ensin lyhyt alustus siihen, että mitä BFR, eli tosiaan siis Blood Flow Restriction harjoittelu on. Tässä on muuten tämmöinen liikuntafysiologille tyypillinen kuva, mistä on pää leikattu kokonaan pois ja keskitytään vaan siihen, mitä kaula alapuolella tapahtuu. Mutta siis BFR-harjoittelussa perusajatus on se, että pyritään rajoittamaan verenkiertoa ylä- tai alaraajassa, eli yleensä siinä työskentelevässä lihaksessa. Laitetaan tämmöiset mansetit tai kiristyssiteet, harjoituskuminauhat sinne proksimaaliseen osaan, eli mahdollisimman tavallaan niin kuin pyritään mahdollisimman laajasti sen kyseisen raajan verenkiertoa rajoittamaan. Käytännössä rajoitetaan verenkiertoa siten, että laskimopaluu, eli täältä raajasta sydäntä kohti palaava veri, estyy täysin kiristyksen aikana, kun taas sitten tämä valtimo eli sydämestä tuleva hapekas veri, niin sen verenkiertoa rajoitetaan osittain. Tätä on toteutettu tutkimuksissa vähän eri tavoin ja käytännössä toki myös. Eli suorituksen aikana voidaan rajoittaa vähän pidempiä, vähän lyhyempiä aikoja. Voidaan rajoittaa palautusten aikana, eli ei itse siinä suorituksen aikana verenkiertoa. Tavoitteena tässä BFR-harjoittelussa on se, että voimistetaan sitä niin kuin paikallista harjoitusärsykettä. Eli jos nyt tämän päivän muut esitelmät keskittyy siihen, että miten meitä ympäröivä ympäristö vaikuttaa meihin, on se sitten kylmä, kuuma, korkea, niin BFR-harjoittelussa sitten pyritään sitä niin kuin elimistön sisäistä miljöötä muokkaamaan. Ja BFR-harjoittelua tutkimuksessa ja käytännössä myös hyödynnetään useissa eri liikuntamuodoissa, että löytyy kävelystä, juoksusta, soudusta, pyöräilystä tutkimuksia, eli hyvin niin kuin monenlaisiin. Ja sitten ehkä vielä enemmän voimaharjoittelun puolelta, mutta löytyy hyvin erilaisista liikuntamuodoista käytettävyyksiä tälle menetelmälle. Ja semmoinen keskeinen ajatus tässä on se, että pyritään nimenomaan sitä harjoittelun sisäistä kuormittavuutta lisäämään. Yes. Minkä takia sitten kestävyysurheilijoiden kannattaisi harkita BFR-harjoittelua? Tämmöinen tyypillinen tunnettu asia meillä on se, että mitä enemmän me harjoitellaan,
niin sitä pienemmäksi se yksittäiseen harjoitukseen saatava harjoitusvaste muodostuu. On se sitten, että katsotaan akuutteja signalointireittejä tai pitkän aikavälin kehitystä, niin mitä enemmän harjoitellaan, niin sitä vähemmän semmoinen yksittäinen ns-tavallinen harjoitus häiritsee meidän elimistön tasapainotilaa ja sitä vähemmän se myös kehittää meitä. Toisin sanoen, mitä parempi kuntoisia ollaan, niin sitä enemmän pitää kiinnittää huomiota erilaisiin tapoihin, miten pystytään lisäämään harjoittelun kehitysärsykettä. Perinteiset on tietenkin, että kasvatetaan harjoitusmääriä, kasvatetaan harjoitusintensiteettiä, lähdetään ottaa vuoristoharjoittelua mukaan, lämpöharjoittelua, ja näiden menetelmien rinnalla niin tämä BFR-harjoittelu on yksi tapa pyrkiä siihen, että kasvatetaan sitä akuuttia harjoituksen kuormittavuutta ja sitä kautta pyritään saamaan lisäkehitystä aikaiseksi. Ja tässä on useita esitettyjä ja tutkimuksessa ihan huomattuja vaikutusreittejä. Ensimmäisenä meillä on tämmöinen englanniksi shear stress, minkä suomenkielisen käännöksen kanssa mä vähän itse kipuilin, mutta käytännössä tarkoittaa siis sitä, että kun me rajoitetaan verenkiertoa, niin me saadaan aikaiseksi paikallinen verisuontien tilavuuden laajeneminen, ja kun me sitten uudestaan vapautetaan sieltä se painemansetti, sinne pääsee verta kiertämään enemmän, sinne tulee itse asiassa kyseiseen lihakseen enemmän verta kuin normaalisti, jolloin tämä nesteen viskositeettivoimat aiheuttaa sinne tämmöistä rasitusta. Tätä puolestaan sitten aistetaan näiden typpioksidiin liittyvien menetelmien kautta, joka puolestaan sitten käynnistää signalointireittejä, jotka liittyy erityisesti verisuonten uudelleen luotiin, eli tämä VGF-tekijä, ja sitä kautta muun muassa hiusverisuoniston tiheyden kasvu, tilavuuden kasvu on yksi oletettu ja myös todettu harjoitusvaikutus. Toinen sitten, kun me rajoitetaan myös tässä harjoittelussa osittain valtimoverenkiertoa, eli me rajoitetaan paljon hapekasta verta pääsee sinne työskentelevään lihakseen, niin tämä puolestaan sitten aktivoi tätä HIF-1 eli hypoksian aktivoimaa reittiä, jolla on vaikutuksia sekä verisuonitiheyteen että sitten mitokondriaalisia adaptaatioita. Ja tämä hypoksia tosiaan johtaa myös tämän mitokondrioiden kehityksen kautta keskeisen PGC1-alfa-signalointireitin aktivaation. Lisäksi kolmantena meillä käytännössä kertyy enemmän aineenvaihdunnallista kuormaa, kun me tehdään tämmöistä BFR-harjoittelua, mikä on sitten yhtä lailla yhteydessä sinne, että mahdollisesti mitokondrioiden tilavuutta ja toimintaa muokataan. Ja sitten nämä, kun happiradikaalireitti myös aktivoituu, kun käytännössä meillä tämmöisessä BFR-harjoittelussa vaihtelee tilanteet, missä meillä on normaalia vähemmän happea tarjolla sinne lihakselle, ja sitten yhtäkkiä sinne tuleekin huomattavasti normaalia enemmän happea tarjolle. Niin tässä on ainakin useampi tämmöinen siellä solutasolla esitetty adaptaatioreitti, mille meillä on myös ihan mukavasti tutkimuksista näyttöä koottu yhteen. Minkälaista adaptaatiota sitten näillä on odotettavissa, mihin fysiologisiin tekijöihin näillä vaikutetaan? No, alkuun niin on sanottava, että tästä BFR-harjoittelustahan meillä on huomattavasti pidempään ja enemmän tehty tutkimuksia tuolla voimaharjoittelun puolella. Ja sieltä meillä on ihan mielenkiintoista tutkimusta, että itse asiassa niin kuin voimaharjoitteluun yhdistettäessä, kun yhdistetään tätä BFR, niin silloin se itse asiassa lisää sen voimaharjoittelun yhteydessä tapahtuvia niin kestävyyssuorituskykyyn vaikuttavia adaptaatioreittejä. Eli paitsi että sillä voidaan parantaa lihaskasvua, niin tämä BFR-harjoittelu voimaharjoittelun yhteydessä voi johtaa myös siihen, että esimerkiksi hiusverisuonisto kehittyy paremmin siellä lihaksen ympärillä, jolloin
jolloin meillä tulee tämmöistä niin kuin ristiinadaptaatiota. Toisaalta niin kuin myös toistepäin on huomattu, että jos yhdistetään BFR-harjoittelua kestävyysharjoitteluun, niin sillä saadaan aikaan sillä kestävyysharjoittelulla vähän samanlaisia vasteita kuin voimaharjoittelussa, eli on viitteitä mahdollisesta lihasmassan voimaominaisuuksien muutoksista. Eli tavallaan tämä BFR-harjoittelu on fysiologille siitä mielestä mielenkiintoinen, että tämä vähän niin kuin sekoittaa näitä kestävyys- ja voimaharjoittelun tyypillisesti ajateltuja adaptaatioreittejä ja niitä saadaan itse asiassa tapahtumaan samanaikaisesti. Sitten meillä on tosiaan nämä lihastason väsymystekijöiden sääntö, eli käytännössä lihastasolla voidaan parantaa puskurointia, voidaan parantaa sitä, mitä meidän natrium-kaliumpumput toimii, mikä vaikuttaa meidän lihasten supistumiskykyyn ja niissä väsymystekijöiden muuttumiseen. Meillä on näyttöä siitä, että mitokondrioiden määrä voi lisääntyä. Tämä on ehkä ollut vähän enemmän yhteydessä semmoisissa BFR-tutkimuksissa, missä ollaan tehty vähän matalammalla intensiteetillä, vähän pitkäjaksoisempia protokollia. Sitten meillä on myös näyttö, että meidän mitokondrioiden toimintakyky, eli tavallaan se, että paljon meillä niin kuin sama määrä mitokondrioita pystyy kuluttamaan happea, niin se myös kehittyy. Tämä on ehkä taas yhdistynyt vähän enemmän tämmöiseen intervallityyppiseen BFR-harjoitteluun. Hiusverisuonitiheyden kasvusta on näyttöä sitä kautta tehokkaammasta hapen jakelusta siellä työskentelevissä lihaksissa ja lisäksi myös siitä, että meidän niin kuin hapen käytön kinetiikka tehostuu BFR-harjoittelun myötä, eli meidän elimistö reagoi nopeammin, kun me lähdetään paikaltaan liikkeelle, niin meidän elimistö pystyy nopeammin nostamaan hapenkulutuksen sitä suoritusta vastaavalle tasolle, joka tarkoittaa, että siinä aikana kerrytetään vähemmän siitä kun ylimääräisestä anaerobisesta aineenvaihdunnosta johtuvia väsymystekijöitä. Sitten siirrytään vähän tuosta, pysytään osittain periferiassa, mutta lähdetään vähän sinne keskeiselle puolelle myös hapenkuljetuksessa. BFR-tutkimuksissa on huomattu oikeastaan, että sekä vähemmän harjoitelleilla että enemmän harjoitelleilla, eli parempi ja huonokuntoisemmilla molemmilla on hapenottokyky kehittynyt BFR-harjoittelun myötä, mikä on sinänsä mielenkiintoista, että kuitenkin näillä eri kuntoisilla me ajatellaan, että siellä on ehkä erilaiset tekijät, mitkä rajoittaa hapenottokykyä. Eli näillä hyvin huonokuntoisemmilla voidaan ajatella, että ihan ne lihaksen kyky käyttää happea, kun kehittyy BFR-harjoittelun myötä, niin voi olla parantamassa hapenottokykyä. Mutta kestävyysurheilijalla, kun me hyvin tiedetään, että lihasten kyky käyttää happea ei ole hapenottokykyä rajoittava tekijä, mutta heillä silti parantuu hapenottokyky BFR:n myötä, niin johtaa ajatuksia siihen, että joidenkin tekijöiden siellä hapenkuljetukseen liittyvistä tekijöistä on muututtava. Yhtä jo vähän käsiteltiinkin jo tuossa äsken, eli parantunut hiusverisuonitiheys johtaa siihen, että me pystytään tehokkaammin paikallisesti jakelemaan happea työskenteleville lihaksille, ja siinä on yksi mahdollinen selitysmekanismi. Sitten meillä on toinen, mistä meillä on näyttöä, niin on tehostunut valtimo-verenkierto, eli meidän esimerkiksi reisivaltimon läpimitta kasvaa BFR-harjoittelun myötä, joka johtaa siihen, että veren johtuvuus myös samalla kehittyy, eli pystytään virtauttamaan enemmän verta sinne työskenteleville lihaksille, kun meidän valtimosuonissa tapahtuu muutoksia. Lisäksi on hypoteeseja siitä, että mahdollisesti voisi olla vaikutuksia myös meidän sydämen rakenteellisiin tai toiminnallisiin ominaisuuksiin. Tätä kuitenkin ehkä vähän haastaa se, että pääosa näistä BFR-tutkimuksista on ollut hyvin lyhyitä 4-6 viikon tutkimuksia, ja perinteisesti ajatellaan, että sydämen rakenteelliset muutokset vaatii pidempiä aikoja. Myös ne muutamat tutkimukset, mitkä on pyrkinyt katsomaan, että aiheuttaako BFR-harjoittelun muutoksia meidän hemoglobiinimassassa,
eli veren hapenkuljetuskapasiteetissa tai veren kokonaistilavuudessa, joka myös vaikuttaa sinne sydämen kykyyn pumpata verta, niin niiden osalta meillä ei ole semmoista niin kuin selkeää näyttöä, että näin tapahtuisi. Eli toisin sanoen me tiedetään, että myös kestävyysurheilijalla hapenottokyky parantuu BFR-harjoittelun myötä, mutta me ei ihan osata selittää, että minkä takia näin. Äsken pyörittiin vähän enemmän siellä mekanismien puolella, niin nyt voidaan sitten hypätä enemmän sellaiset, minkälaisia harjoitusvasteita tämmöisissä tyypillisissä kestävyyssuorituskykymittareissa saadaan. Ja tähän myöhemmin edetään taas muutamiin yksittäisiin tutkimuksiin, joita ajattelin, että on mielenkiintoisia, mutta tässä vaiheessa, jotta pystytään vähän paremmin arvioimaan sitä kokonaiskuvaa, niin pyrin parista tuoreesta tänä vuonna julkaistusta meta-analyysistä ja systemaattisesta katsauksesta poimimaan vähän, että mitä keskimäärin ollaan huomattu näillä BFR-tutkimuksissa. Molemmissa metakatsauksissa todettiin, että BFR selvästi on hapenottokykyä parantava tekijä. Eli tässä kun nähdään tämä katkoviiva ja on eri muuttujia täällä, niin kun jäädään tänne katkoviivan oikealle puolelle, niin suosii sitä, että BFR on toiminut paremmin verrattuna kontrolliryhmään. Niin hapenottokyvyn tutkimuksista ja ollaan ihan niin kuin suht selkeällä näytöllä, että BFR sitä parantaa. Kestävyyssuorituskyvyn osalta meillä on myös näyttöä siitä, että vähän tutkimuksesta riippuen tätä vähän haastaa se, että toki meillä on erilaisia tapoja tutkia kestävyyssuorituskykyä. Me voidaan tutkia vaikka suoran hapenottokyvyn testissä lopputehoa. Me voidaan tutkia aikaa uupumukseen, eli kuinka paljon tietyllä vakiokuormalla jaksetaan tehdä töitä, tai sitten me voidaan tämmöisissä aika-ajotutkimuksissa, eli semmoisessa, että sanotaan, että aja vaikka 15 kilometriä täysillä ja katsotaan, kuinka nopeasti siitä tai korkealla intensiteetillä siitä suoriutuu. Meillä on vähän erilaisia tapoja tutkia tätä. Tämä johtaa ehkä pieneihin eroihin tutkimusten osalta, ja näyttö tästä suorituskyvyn parantamisesta ei ole kaikkien näiden eri menetelmien osalta ihan yhtä selvää, mutta on kuitenkin kun metatasolla viitteitä siitä, että BFR parantaa myös kestävyyssuorituskykyä ja erityisesti tämä niin kuin aika uupumukseen sekä suorituskyky tällaisen niin kuin hapenottokyvyn testissä, eli kuinka korkeaseen tehoon on testissä päässyt tai kuinka korkeaseen vauhtiin, niin on keskimäärin parantunut. Ja lisäksi meillä on näyttöä, että BFR-harjoittelusta on myös hyötyä voimaominaisuuksien kehitykseen, eli nähdään täällä, että voima on parantunut silloin, kun sitä on nimenomaan toteutettu kestävyysharjoittelun yhteydessä. Tässä on ollut hyvin joko ihan tämmöistä, että matalatehoista kävelyharjoittelua, missä tukitaan tai rajoitetaan verenkiertoa, on tehty tässä. Joukkuelajeissa ollaan toteutettu esimerkiksi niin, että ollaan tehty lajiharjoituksia, vaikka pienpelejä, sillä että on ollut verenkierron rajoitus tässä päällä, että on ollut erilaisia toteutustapoja tässä. Ja lisäksi on indikaatiota, että myös kun meidän anaerobinen suorituskyky paranee BFR-harjoittelun myötä, eli esimerkiksi keskiteho Wingatein testissä, eli 30 sekunnin maksimaalisessa suorituksessa, niin on keskimäärin parantunut niissä tutkimuksissa, missä sitä on tutkittu. Ja tämä voisi sitten ehkä liittyä myös sinne happamuuden puskurointiin, mahdollisiin voimatasojen muutoksiin. Sitten vielä vähän semmoista niin kuin käytännön oppia ja poimintoja näistä metatutkimuksista, kun lähdetään miettimään käytännön toteutusta BFR-harjoittelulle. Ensimmäisenä on se, että niin kun tulokset on keskimäärin ollut heikompia, kun tätä BFR-harjoittelua ei ole yhdistetty normaaliin harjoitteluun, eli on tehty pelkästään BFR-harjoittelua, mutta ei muuta. Eli keskimäärin vaikuttaa siltä, että on järkevämpää täydentää sitä normaalia harjoittelua BFR-harjoittelulla kuin pyrkii korvaamaan sillä. Toisaalta vaikuttaa, että intensiteetillä on myös sellainen rooli, että
matalatehoisella harjoittelulla meillä on ollut hyviä vaikutuksia ja sitten niin kuin hyvin kovatehoisella supramaksimaalisella harjoittelulla on ollut hyviä vaikutuksia, eli tämmöisellä sprint interval harjoittelulla. Eli joko matalalla tai niin kuin ihan all-out-tasolla tehdyssä tutkimuksessa on ollut parhaat vasteet. Sen sijaan, kun ollaan vähän siinä välimaastossa, eli tehdään niin kuin vaikka tämmöistä tavallista vaikka maksimikestävyysalueen harjoittelua, vauhtikestävyysalueen harjoittelua, niin vaikutukset ei ole ehkä ollut ihan yhtä hyviä. Kestävyysurheilua itse ajattelisin ja tutkimuksissa on spekuloitu myös sillä, että tämä voisi johtua osittain siitä, että tämmöisissä maksimikestävyysalueharjoituksissa, kun hyödynnetään BFR, niin BFR lähtee myös eniten vaikuttamaan siihen toteutetun harjoituksen laatuun. Matalatehosta harjoittelua, niin se tuo lähinnä pienen lisäärsykkeen, ja näissä sprint-interval-harjoituksissa niin BFR yleensä toteutetaan palautusjakson aikana, ei aktiivisesti työjakson aikana, jolloin pystytään kuitenkin ylläpitämään kohtalaista laatua harjoittelussa. Tämä on myös siitä mielenkiintoinen tämä BFR-harjoittelu kestävyysurheilun, ja nimenomaan kun puhutaan urheilusta, että vaikuttaa siltä, että tämä on semmoinen interventio, mihin harjoitelleilla henkilöillä on ollut paremmat vasteet kuin harjoittelemattomilla. Samoin nuorilla on ollut paremmat vasteet kuin vanhemmilla ihmisillä. Ja ehkä niin kuin yleensä sanoisin, että jos niin kuin haluaa harjoitteluinterventiolla saada suuria vaikutuksia vaikka hapenottokykyyn, niin se on niin kuin helpompi saada aikaiseksi, kun ei ole ihan yhtä harjoitteluhenkilö tutkittavana. Mutta tässä vaikuttaa olevan päinvastoin. Ja sitten vielä semmoinen poiminta, että tuosta Jinin ja kumppaneiden metakatsauksesta oli se, että siellä oli aika niin kuin suora yhteys sillä, että kun tutkimuksessa, missä oli käytetty leveämpiä mansetteja siinä verenkierron rajoittamisessa, niin oltiin saatu parempia vasteita, suurempi muutos hapenottokyvyssä. Että siellä niin kuin mansetin leveys oli suora vaikuttava tekijä siinä, ja tämmöinen minimisuositus siitä oli, että vähintään tuommoista vähän päälle 8 sentin mansettia olisi suositeltavaa käyttää. Nyt aletaan menemään enemmän sinne käytännön tasolle, että miten nyt, jos tästä kiinnostuu ja haluaa lähteä viemään käytäntöön, niin minkälaisia eri tapoja siinä on. Meillä on täällä oikealla puolella tämmöiset jatkuvat, teidän vasemmalla puolella, jatkuvat rajoitteet, mitä voidaan käyttää voimaharjoittelun yhteydessä tai matalatehoisen kestävyysharjoittelun yhteydessä, eli mikä tarkoittaa voimaharjoittelussa sitä, että sekä suorituksen aikana että palautusten aikana rajoitetaan verenkiertoa. Tämä yleensä johtaa siihen, että sitä ulkoista kuormaa pitää selvästi alentaa. Suorituskyky laskee näissä harjoituksissa. Matalatehoisessa kestävyysharjoittelussa niin ei välttämättä se ulkoisen kuorman tarvitse muuttua niin paljon, mutta pystytään lisäämään tämmöinen jatkuva verenkierron rajoite siihen. Sitten on tämmöisiä syklisiä menetelmiä, eli missä ajoittain rajoitetaan ja ajoittain vapautetaan sitä mansettia. Ja näitä syklisiä menetelmiä on esimerkiksi tosiaan tämä sprint-interval-harjoittelu, missä tehdään ne itse intervallit täysiä ilman rajoitusta, ja sitten heti kun alkaa palautumisjakso intervallien välillä, niin läväytetään paineet mansettiin ja estetään hetkeksi verenkierto. Yleensä ei koko palautumisjakson ajaksi, vaan esimerkiksi puolet palautusjaksosta. Sitä voidaan toisaalta tehdä myös päinvastoin, eli intervallien aikana rajoitetaan, palautumisjaksojen aikana ei. Tai sitten voidaan ajoittain lisätä harjoitukseen sitä verenkierron rajoitetta. Ehkä niin kuin kaikissa näissä semmoinen niin kuin kattava teema on kuitenkin se, että liian pitkäksi aikaa ei saisi rajoittaa verenkiertoa, että semmoinen 10-20 minuuttia kerrallaan maksimissaan. Ja sitten kun aletaan puolestaan miettiä sitä, että mikä on tavallaan sopiva, kuinka kireällä pitäisi näiden mansettien olla ja miten tätä käytännössä toteuttaa, niin paras standardi on se, että käytetään yksilöllisiä suhteutettuja paineita. Eli näissä mitataan ensin tämmöinen valtimon tai raajan
okkluusiopaine, eli kuinka paljon pitää lykätä painetta, jotta valtimoverenkierto työskentelevään raajaan estyy kokonaan. Tähän vaikuttaa eniten raajan ympärysmitta, mutta myös yksilön verenpaine. Mansetin leveydellä on selkeää vaikutusta, eli mitä leveämpi mansetti, niin sitä alhaisemmalla paineella saadaan tämä rajoite, joka voi lisätä harjoittelun mukavuutta ehkä pikkasen. Vaikuttaa myös kehon asento, mitataanko vaaka pystyasennossa. Että pystyasennossa tarvitaan esimerkiksi jalkoihin vähän korkeampia paineita. Ja tyypillisesti hyödynnetään tuommoista noin 40–80% tästä valtimon kautta raajan okkluusiopaineesta. Mitä tämä tarkoittaa käytännössä, niin esimerkiksi jalkalihaksissa voitaisiin olla valtimon okkluusiopaine voisi olla siellä noin 300 elohopea-millimetrin paikkeilla, niin tutkimuksissa ollaan usein oltu esimerkiksi 150–180 elohopea-millimetrin paineissa. Ja huomioitavaa tässä on se, että mitä suurempaa painetta käytetään, niin sitä suurempi negatiivinen vaikutus sillä on myös harjoituksen aikaiseen suorituskykyyn. Eli tässä on vähän tasapainottelua siinä, että mikä paine on riittävää, että saadaan tämä ylimääräinen stimulus aikaiseksi ja missä vaiheessa suorituskyky lähtee laskemaan liikaa. Esimerkiksi kun on katsottu erilaisia tapoja ohjelmoida nousujohteisuutta tähän BFR-harjoitteluun, niin siinä niin kuin ei oikein ole toiminut se, että ollaan viikosta toiseen pyritty lisäämään painetta, vaan enemmän se, että ollaan pyritty pitämään paine vakiona ja sitten adaptaation myötä viikosta toiseen pystytään tekemään vähän suurempi kokonaistyömäärä. Nyt hypätään muutamaan esimerkkiprotokollaan kestävyysurheilijalle, ja nämä on nyt nimenomaan poimittu tutkimuksista, missä on tutkittu kestävyysurheilijoita ja mitkä on näyttänyt omaan silmään potentiaalisilta tulosten osalta. Eli saataisiin muutama ihan semmoinen selkeä käytännön esimerkki, käytännön toteutuskaava, mitä voi sinne omaa harjoitteluun lähteä viemään. Ensimmäisenä meillä on tosiaan tämmöinen BFR-protokolla matalatehoisen harjoittelun aikana. Tästä löytyy 2 tutkimusta huippu-urheilijoilta, molemmat itse asiassa soutajilla toteutettuja. Ja totta kai itse olin kiinnostunut, kun on myös entinen soutaja. Tutkimuksissa toteutettiin 2–3 kertaa viikossa tätä BFR-harjoittelua 4–6 viikon ajan. Eli esimerkiksi siellä saattoi olla viikon totuttautumisjakso, missä oli vähän vähemmän. Sen jälkeen sitten tehtiin vaikka 4–5 viikon ajan 3 viikossa tätä BFR-harjoittelua. Näissä käytettiin tämmöistä matalatehosta harjoittelua, eli 2 kertaa 10 minuuttia, eli vähän pidempiä aikoja rajoitettiin tätä verenkiertoa. Nämä tehtiin tyypillisesti ennen normaalia harjoitusta, eli tehtiin tämä BFR-harjoitus, sitten sen jälkeen lajinomaisena ja sitten jatkettiin siitä normaaliin harjoitukseen. Ja yhteensä kertyi tätä BFR-harjoittelua noin tunti viikossa tommoisen reilun kuukauden ajan. Näissä tutkimuksissa intensiteetti oli vakioitu silleen, että nämä BFR-harjoitukset toteutettiin semmoisella sykkeellä, joka oli testeissä vastannut noin 2 millimolia per litra laktaattipitoisuutta vastaavaa syketasoa. Eli toisin sanoen semmoista siellä reippaan peruskestävyysalueen harjoittelun, kevyen vauhtikestävyysalueen harjoittelun rajamaissa. Ja toisessa tästä tutkimuksesta oli yksilöllisesti määritetty tämä okkluusiopaine ja siellä mentiin 80% tasolla tästä yksilön raaja-okkluusiopaineesta. Toisessa tutkimuksessa oli vain itse asiassa tämmöistä niin kuin elastista polvisidettä niin kuin kierretty sinne reiden ympärille, ja siihenkin löytyy tutkimuksista tarkempi protokolla, että miten se kiristäminen sillä menetelmällä vakioidaan. Ensimmäisestä tutkimuksesta tuloksia siinä oli 31
hyväkuntoista soutajaa, keillä oli 8 vuoden harjoittelutausta, ketkä oli lähiaikoina harjoitellut keskimäärin 18 tuntia viikossa. Eli voidaan puhua ihan hyvin harjoitelleista tyypeistä. Hapenottokyky, heillä oli lähtötilanteessa tuommoista 63 milliä per painokilo suunnilleen. Tässä on hyvä muistaa, että iso osa tästä oli semmoisia noin 100-kiloisia soutajia, eli absoluuttiset litrat per minuutti ja arvot oli ihan vakuuttavia. He harjoitteli tuommoisen 13,5 tuntia tutkimuksen aikana. Niin kuin usein urheilututkimuksissa, kun halutaan huippu-urheilijat tutkia, niin tämä tutkimus toteutettiin toki siellä enemmän heidän niin kuin, tavallaan harjoittelukauden alkuvaiheessa. Anekdoottina oli siis Kanadan maajoukkuesoutajia. He teki pääosaharjoittelusta peruskestävyysalueella, pikkasen kovatehosta harjoittelua ja tuommoisen 20% harjoittelusta oli voimaharjoittelua. Ja tämä kyseinen tutkimus on satunnaistettu kontrollitutkimus, eli tässä oli 2 eri ryhmää, joista molemmat toteutti ns. Normaalia harjoittelua ja toisella vaan lisättiin sitten toi BFR-harjoittelu siihen päälle. No, minkälaisia muutoksia havaittiin? Niin hapenottokyvyssä ihan vakuuttavaa. BFR-ryhmällä hapenottokyky parani tuolta 63 millistä per painokilo 69 milliin per painokilo. Ja on hyvä muistaa, että oli lyhyt noin kuukauden harjoitusinterventio ja erittäin hyväkuntoisia kestävyysurheilijoita. Kontrolliryhmällä myös parani hapenottokyky tuommoisen 3%. Eli tämä ehkä kuvastaa sitä, että tämä tehtiin alkuvaiheessa harjoittelukautta, mutta olennaisena on se, että tämän BFR-interventioryhmän eduksi oli kuitenkin aika selkeä ero, että he paransivat tuommoisen melkein 5 milliä per minuutti per painokilo enemmän heidän hapenottokykyään kuin mitä tämä kontrolliryhmä paransi. Myös suorituskyvyn osalta havaittiin tässä tutkimuksessa kehitystä, eli BFR-ryhmällä kehittyy tämmöisen suoran maksimitestin lopussa soudettu teho niin tuommoisesta 380 440 wattiin, eli ihan rapeata kehitystä tuli. Kontrolliryhmällä oli tuommoinen noin 10 wattin kehitys vajaasta 400 vähän päälle 400, ja katselen Domkin siellä rypistelee kulmiaan, että tässä on niin kuin aika suuret vaikutukset, että niin kuin, toki niin kuin aina vähän laittaa myös itseään miettimään, mutta ainakin tässä vaikutti hyvin lupaavalta. Muutamaa vuotta myöhemmin toteutettiin uudestaan tutkimus Kanadan maajoukkueella, soutumaajoukkueella, ja tässä oli taas silleen jo niin kuin tasollisestikin voidaan sanoa, että oli raportoitu, että urheilijat oli edellisellä olympiasyklillä sijoittunut sijoille 1-13, eli voidaan sanoa, että on ihan varmasti olleet suorituskyvyn osalta kansainvälistä huippua. Heillä oli tässä naisia ja miehiä ryhmässä. Tätä tutkimusta ei ollut satunnaistettu, eli tässä käytännössä verrattiin vaan, kaikki teki tätä BFR-harjoittelua ja perusteltiin sillä, että tämmöistä niin kuin huipputason maajoukkoa, että on niin kuin eettisistä ja poliittisista syistä hankala satunnaistaa. Itse toki nyt ajattelisin, että ehkä kuukauden pysty suhraamaan siihen, että kokeillaan vähän eri menetelmiä. Mutta kuitenkin tässä tutkimuksessa niin havaittiin merkittävää parannusta 2000 metrin ajoissa, eli naisista iso osa taisi olla kevyen luokan soutajia, mikä selittää, mutta sanotaan tuolta noin 7 minuutin paikkeilta vähän alle 7 minuuttiin keskimäärin parani. Miehillä myös erittäin selvää kehitystä. Pääosa tutkittavista soutaa myös ihan tuollaisia soutajille oikein hyviä aikoja. Vain yksi tutkittava ei parantanut tämän intervention myötä 2000 metrin suorituskykyä. Keskimäärin parannus oli noin 4 sekuntia ja tosiaan 9 näistä 20 urheilijasta teki myös oman niin kuin uraennätyksensä, eli kovimman ajan, mitä hän on koko uransa aikana 2 tonnilla tehnyt. Hapenottokyvyssä ei tässä havaittu ryhmätasolla merkittäviä muutoksia, mutta siellä taisi olla niin, että siellä oli miesten puolella niin kuin 1
poikkeavaan suuntaan vastannut tyyppi, kenellä oli heikentynyt, jos tämä yksittäinen henkilö olisi poistettu siitä tutkimuksesta, niin olisi ollut merkittävät tulokset, mutta oli siellä niin kuin viitteitä myös hapenottokyvyn parantumisesta. Tässä tutkimuksessa katsottiin myös näitä submaksimaalisia vasteita ja siellä huomattiin, että 2 millimoolia per litra laktaattipitoisuutta vastaava teho parani naisilla ton 6 ja miehillä noin 10% ja vastaavasti 4 millimoolia per laktaatti vastaava teho paransi naisilla tuommoisen olisi 5% ja miehillä 7%, jos muistan oikein päin, että kummalla ryhmällä minkäkin verran. Mutta kuitenkin molemmilla ryhmillä kehittyi selvästi kynnystehot. Seuraavina protokollina tutkimuksesta meillä on tämmöistä niin intervalliharjoittelutyyppistä, missä ollaan palautusten aikana rajoitettu verenkiertoa. Nämä on toteutettu puolestaan ei ehkä niin kuin huipputason, mutta hyväkuntoisilla pyöräilijöillä, eli tuommoista noin 65 milliä per painokilo hapenottokyky ollut näissä parissa tutkimuksessa. Ja näissä harjoitteluna ollaan toteutettu 2 kertaa viikossa harjoittelua 4 viikon ajan. On tehnyt 4-7 30 sekunnin all out sprinttiä, eli käytännössä 4 peräkkäistä Wingaten testiä, ja näiden välissä on ollut 4,5 minuutin palautus. Harjoittelu on ohjelmoitu nousujohteisesti niin, että ensimmäisellä viikolla tehtiin 4 vetoa, tokalla 5 ja niin edespäin. Ja tosiaan näissä tätä BFR:ää käytettiin tuossa palautusten aikana, eli välittömästi sen jälkeen, kun he olivat 30 sekuntia polkenut täysillä, niin 8 minuutiksi laitettiin rajoite tuonne verenkiertoon. Ja tässä oli tuommoisella 130 LHP-millimetrin paineella 12 sentin mansettia, 12 senttiä levystä mansettia hyödynnetty. Ja käytännön perusteluja näissä oli myös sille, että ei käytetty intervallien aikana sen takia, että tämä ei käytännössä kestävyysurheilulla niin kuin, sitä ei niin kuin siedetty, että se rajoite laitettiin siinä intervallin aikana, vaikka huonokuntoisemmilla tämä on onnistunut. Ja toi kyseinen paine 130 LHP-millimetriä, niin oli raportoitu, että se oli korkein siedetty paine kyseisellä harjoitusprotokollalla, eli sen jälkeen alkoi harjoittelu tuntumaan sietämättömältä. Niin siihen vedettiin raja. 2 tutkimusta tehty tässä. Kyseessä on ainakin osittain sama tutkimusryhmä. Molemmat tutkimukset raportoivat hyvin samansuuruisen, noin 5% parannuksen hapenottokyvyssä tällä BFR-ryhmällä, kun taas verrokkiryhmässä ei havaittu muutosta. Suorituskykymuuttujissa oli heidän haastavampi löytää näitä eroja, eli esimerkiksi tässä tuoreemmassa 2019 tutkimuksessa kriittinen teho, eli käytännössä anaerobinen kynnysteho parani noin 3%, mutta se parani molemmilla ryhmillä riippumatta siitä, että käytettiinkö tätä BFR-harjoittelua vai ei. Tässä aikaisemmassa tutkimuksessa oli viitteitä siitä, että 3-4% parantui tämmöisen suoran testin lopputeho, mutta tilastollisesti jäi vähän alle merkitsevyyden, mutta oli kuitenkin viitteitä tästä parantumisesta. Ja mekanistisella tasolla näissä tutkimuksissa pureuduttiin myös vähän niihin, niin vaikutti olevan erityisesti tämä hypoksia, mikä näissä oli vaikuttamassa, ja sitä kautta näytti, että kun ehkä olisi sitten ne hiusverisuonitiheys se mahdollinen kehityskohde. Kolmas tutkimusprotokolla vielä, mistä on sitten intervallien aikana toteutettu. Tämä oli toteutettu vähän huonokuntoisemmilla, semmoinen noin 50 milliä per painokilo per minuutti hapenottokyky oli näillä tutkittavilla, mutta mä ajattelin, että tämä oli kuitenkin mielenkiintoinen poimia tähän, että tämä tutkimus valotti myös tätä mekanistista puolta ihan mukavasti. He toteutti 2 kertaa viikossa harjoittelua, 4 viikon totuttautumisjakson, jonka jälkeen tätä BFR-harjoittelua lisättiin 3 kertaa viikossa ja siinä kesti 6 viikkoa. Interventio oli yhteensä 10 viikon BFR-interventio ja BFR käytettiin intervallien aikana sille, että tehtiin tämmöinen 3 kertaa 2 minuuttia harjoitus ja siinä oli
1-5 minuutin palautukset noiden vetojen välissä. Ja intensiteetti oli semmoinen reippaampi, mutta ei kuitenkaan mitenkään läheskään maksimaalinen, eli 60-70-80% maksimaalisesta aerobisesta tehosta, eli todennäköisesti sieltä jostain vauhtikestävyysalueen alakeskitasolta vähän maksimikestävyysalueen puolelle mentiin näissä vedoissa. Ja tässä käytettiin tuommoista 120 LHP-millimetrin painetta. Täällä sitten myös huipputeho nousujohteisessa testissä parani BFR-ryhmällä selvästi enemmän kuin kontrolliryhmällä, eli BFR-ryhmällä tommosen 23%. Ja kun katsotaan myös täältä alemmasta kuvasta näitä yksilöllisiä vasteita, niin nähdään, että BFR-ryhmällä oli silleen aika pääsääntöisesti lähes kaikki yksilöt ainakin parans, kenelläkään ei tainnut tulla siellä heikentymistä. Mekanistiselta puolelta havaittiin, että näillä tutkittavilla oli toi reisivaltimon, eli BFR-harjoittelun myötä reisivaltimon läpimitta kasvo, joka mahdollistaa sitten paremman, tehokkaamman verenkierron, parantunut konvektiivinen eli veren virtauksen tapahtuvalla hapenkuljetus heillä, ja he osoittikin, että sitten tuommoisella niin kuin submaksimaalisen tason kuormituksella niin nämä virtautti enemmän verta lihakseen BFR-harjoittelun jälkeen, joka puolestaan johti siitä, että laktaattia tuotettiin lihaksessa vähemmän BFR-harjoittelun myötä. Myös submaksimaalisilla kuormilla havaittiin, että hapen diffuusio, eli tämä diffuusiivinen jakelu hiusverisuonista työskenteleviin lihaksiin kehittyi tällä BFR-ryhmällä, ja niin kuin summamuuttojana nämä periferiset muutokset valtimoiden ominaisuuksissa hiusverisuonitiheydessä parans hapenkuljetusta työskenteleville lihaksille, johti alhaisempaan kuormittumiseen submaksimaalisilla kuormilla sekä parempaan suorituskykyyn kovatehoisessa rasituksessa. Yes. Sitten vielä muutama sana käytännön toteutuksesta. Huomiota kannattaa urheilijoilla kiinnittää siihen, että pyritään minimoimaan sen BFR-harjoittelun negatiivinen vaikutus harjoituksen laatuun. Eli toisin sanoen just nämä niin kuin yhdistetään joko matalatehoiseen harjoitukseen tai käytetään kovatehoisten harjoitusten palautuksissa. Ei käytetä liian suuria paineita, eli niin kuin vähän alhaisemmillakin paineilla on ollut ihan hyviä vasteita. Tavoitteena nimenomaan ei ole kokonaan estää verenkiertoa, vaan rajoittaa sitä. Matalatehoisissa harjoituksissa on ohjattu harjoittelua sykeperusteisesti ja pyritty esimerkiksi sykkeen perusteella tekemään vastaavanlaisia harjoituksia. Ei ole ehkä ihan selvää, että onko silloin kuitenkin se paikallinen kuormittavuus ja sen niin kuin harjoittelun sisäinen kuormittavuus kovempi. Eli varmasti sisäänajovaiheessa kannattaa vähän miettiä, että miten se vaikuttaa siihen harjoittelun kokonaiskuormaan. Tosiaan korkeat paineet siinä BFR:ssä vaikuttaa negatiivisesti enemmän suorituskykyyn harjoituksen aikana. Matalammilla paineilla on kuitenkin havaittu niin kuin hyviä adaptaatiovasteita tuommoiseen harjoitteluinterventioon. Ja ehkä se tärkein huomio, että parhaat tulokset saadaan, kun BFR-harjoittelulla täydennetään normaalia laadukasta kestävyysharjoittelua. Eli sillä ei pyritä korvaamaan määrällisesti runsasta harjoittelua tai kovatehoisia harjoituksia, vaan sitä käytetään täydentävänä keinona. Miten sitten lähteä turvallisesti toteuttamaan BFR-harjoittelua? Ensinnäkin asteittainen totuttautuminen. Aloitetaan vähän alhaisemmalla intensiteetillä kokonaisannoksella. Suositeltavaa on määrittää tämä yksilöllinen raajan okkluusiopaine, ja tämä kun erityisesti parantaa harjoittelun turvallisuutta. Kuitenkin jos tähän ei käytännön syistä ole mahdollisuutta, niin tutkimuksissa ollaan kyllä saatu aika vaihtelevista menetelmistä ja paineista riippumatta ihan hyviä tuloksia. On käytetty hyvin erilaisia paineita 50 LHP-millimetristä huomattavan reippaisiin ja positiivisia tuloksia on tullut. Olennaisinta on se, että aiheuttaa kyllä semmoista niin kuin ylimääräistä epämukavuutta, eli kyllä sen pitäisi enemmän tuntua kuin normaali harjoittelu, mutta sen tyypillinen
niin kuin raportointi on ollut semmoinen 6-7/10 se kun verenkierron rajoituksen aiheuttama epämukavuus harjoittelussa, eli epämukava, mutta ei sietämätön. Maltillisia annoksia, ihan korkeintaan 20 minuuttia kerrallaan saisi rajoittaa, ettei aiheuta haittavaikutuksia, ja vähintään 3 minuutin palautukset näiden rajoitusten aikana, että kerätään palauttamaan verenkierto jalkaan. Ja vasta-aiheita tämmöiselle BFR-harjoittelulle on se, että jos on perifeerisiä valtimotauteja, ääreisverisuonen tauteja, on äskettäin tehty verisuonioperaatioita, on tämä arteriovenöösi fisteli, eli käytännössä niin kuin poikkeava laskimoiden ja valtimoiden yhdistyminen toisiinsa, on yksilöitä, kello on korkea verenpaine, niin sitten tämä BFR-harjoittelu ennestään nostaa verenpainetta harjoittelun aikana. Jos on laskimotukoksia tai epäillään, että on niin kuin korkeampi riski laskimotukoksilla, esimerkiksi naisilla e-pillereiden syönti saattaa lisätä riskiä tälle. On erilaisia veren hyytymisen tai veren vuotohäiriöitä, sirppisoluanemia, eli vähän harkintaa kannattaa käyttää, mutta niin kuin kuitenkin todettava, että tätä on tutkittu aika paljon ja on raportoitu hyvin yksittäisiä niin kuin haittavaikutuksia, ja näissäkään tapauksissa ei ole selvää, että onko se liittynyt tähän BFR-harjoitteluun vai johonkin muuhun, ja erityisesti hyväkuntoisilla terveillä kestävyysurheilijoilla näitä voidaan pitää niin kuin aika epätodennäköisenä, mutta kuitenkin hyvä kannattaa harkintaa ennen kuin ensimmäistä kertaa lähtee toteuttamaan. Ja mitä viestejä mukaan tästä? Eli ensinnäkin on hyvää näyttöä siitä, että BFR-harjoittelu vahvistaa kestävyysurheilijalla keskeisiä adaptaatiomekanismeja. Hapenottokyvyn kehityksen osalta meillä on suht vankkaa näyttöä tutkimuksista. Samoin jonkin verran viitteitä siitä, että kynnysominaisuudet kehittyy BFR-harjoittelun myötä. Suorituskyvynkin osalta on näyttöä, mutta suorituskyky on toki myös aina huomattavasti haastavampaa tutkimuksessa ehkä niin kuin saada vaikutuksia kuin hapenottokykyyn, koska sinne vaikuttaa niin moni muukin tekijä. Parhaat tulokset saadaan, kun BFR-harjoittelua kestävyysurheilulla yhdistetään joko matalatehoiseen kestävyysharjoitteluun tai tämmöisen sprint-interval-harjoittelun palautuksiin. Maltilliset kokonaisannokset ja suht lyhyet interventiojaksot on tyypillisesti riittänyt näihin positiivisiin vasteisiin. Ja lopuksi vielä, jos haluaa kirjallisuuteen perehtyä, niin tuolta löytyy muutama tutkimus aihepiiristä. Kiitos.